Sitä kuulee aika monesti sanottavan, että Suomi ei olisi hyvä maa elää kiipeilijänä. Mutta kyllä täältäkin käsin saa tehtyä aika siistejä juttuja. Eikä se aina tarkoita sitä, että tarvitsisi lentää toiselle puolelle maapalloa tai ajaa koko päivää Norjaa. Vaan monesti siihen riittää yksi tavallinen vapaapäivä. Ja joskus se yksikin hyvä päivä Kalliolla voi olla niitä siisteimpiä kiipeilypäiviä koko vuoden aikana. Mä luulen, että se on enemmän siitä motivaatiosta kiinni. Mun ei ainakaan tarvi olla kauhean monta päivää kiipeämättä, kun alkaa kaipaa sitä fiilistä, kun roikkuu jostain otteesta ja yrittää päästä ylös niitä kallioseiniä. Ja se, että pääsee viettämään sen yhden hyvän päivän Kalliolla, niin mä oon ainakin valmis ajelemaan muutamia tunteja sinne tänne, että saa sen yhden hienon päivän kiipeilyllä. Eikä niiden aina tarvii olla itselle vaikeita tai uusia reittejä. Eikä silläkään ole niin väliä, että pääseekö aina joku kaveri lähtee mukaan. Mä ainakin nautin paljon vaan siitä, että pääsee ylipäänsä kiipeämään.